Kaikki lähtee siitä, että perustukset ovat kunnossa. Lakean perusta on valettu jo 40 vuotta sitten. Meillä on aito halu varmistaa asumisen korkea laatu. Suosimme uusia avauksia energiatehokkuudessa ja puurakentamisessa. Olemme hyviä kumppaneita monenlaisissa hankkeissa. Olemme valtakunnallisia asumisen ammattilaisia. Lakean isännöintipalvelut ovat merkittävä osa koko yhtiön toimintaa. Isännöintimme piiriin kuuluu lähes 200 taloyhtiötä, joista pääosa sijaitsee Pohjanmaan maakunnissa. Rakennutamme kohteitamme maanlaajuisesti. Yksi tällä hetkellä rakennettavista kohteista on puukerrostalo Mäihä, joka nousee Seinäjoen asuntomessualueelle. Meidän kautta löydät helposti myös vuokra-asuntoja ympäri Suomea. Me Lakeassa uskomme siihen, että eri elämänvaiheisiin kannattaa valita tarpeita vastaava asumisen muoto. Lakean asuntojen valikoima on laaja ja monipuolinen sekä hinnoittelultaan kilpailukykyinen. Lakean omaksi asunto on uudenlainen tapa hankkia omistusasunto ilman korkeita asumiskuluja. Asukas maksaa muuttaessaan 7% omarahoitusosuuden ja loppurahoitus on valtion takaamaa yhtiölainaa. Vuokraa maksaessaan asukas maksaa samalla lainan lyhennyksiä ja säästää asuntoa itselleen. 15 pohjalaisen kunnan omistama Lakea Oy on toiminut jo 40 vuotta suomalaisen asumisen kehittäjänä. Olemme rakennuttaneet Suomeen yli 11 000 asuntoa. Päätehtävämme ei ole muuttunut vuosien saatossa. Lakea tekee kotisi myös tulevaisuudessa. Minä olen Timo Mantila, Lakean toimitusjohtaja.